normaali, käytännössä suomeksi aina kohti suora. Tässä kurssissa, kun me puhutaan analyyttisesta geometriasta, niin se on käytännössä normaali, kohti suora, suora. Ja ton kohtisuoruusehdonhan mä jo spoilasin viime tunnilla vahingossa, eli suorat ovat kohtisuorassa toisiaan vasten, jos niiden kulmakertoimille pätee, että kulmakertoimien kertolasku on miinus ykkönen. Tämä on helppo muistaa. Löytyy kyllä mahdollista, mutta helppo muistaa. No siinä oli teoria-asia tältä tunnilta. Nyt sitten vaan esimerkkejä. Niin kuin lupaa se viimeksi, niin helppo tunti tulossa. Esimerkki ykkönen. Aloitetaan ihan niin kuin basic-asioista. Määritä. No. Mitä ihmettä tämä? Niin tulee taas hyvää kontenttia sinne YouTubeen. Matiikan opea sekoilee. Part 459. Nyt pitäisi tietenkin nähdä tämän suoran kulmakerroin, koska tämä kulkee tuon pisteen kautta, se on normaali, eli kohti suora tuota vasten, niin me tarvitaan tämän kulmakerroin. Ei se auta kuin sieventää sieltä esiin, eli ratkaistu muoto tuosta. Tämä on nytten, tämä kolmas kappale on ollut hyvin pitkälti tätä jumppaa tässä ees takaisin, että ratkotti näitä yhtälöitä suuntaan jos toiseen. Tuosta jätetään tuo y tuonne toiselle puolelle ja tuonne tulee miinus 3x ja sitten miinus 7 tuolta. Sitten pitää tietenkin tuolla miinus 6 jatkaa puolittaa. Tätä nähdään, mitä se y on. Se on suoran normaali, anteeksi, ratkaistu muoto. Tonne jää pelkästään se y niin kuin mä halusinkin. Miinus jaettuna miinuksella, eli positiivista tulee 3/6. Ja taas miinus jaettuna miinuksella positiivista. Miettikää aina näissä ensin se merkki mun mielestä. No tietenkin pätevimmät teistä ei tarvitse laskea niin varovasti kuin meikäläinen. Mä en ole koskaan ollut mikään terävin veitsipakasta tämän matiikan suhteen, niin mun pitää tehdä hirveän tarkasti se, ja muuten tulee kyllä söhlättyä ja tehtyä huolimattomuusvirheitä. Ja olikohan tuo viisasta sanoa ääneen YouTubeen, jos mä yritän brändätä itseäni matematiikan messiksi ja haalia tuhansia tilaajia ja saada sitten hulluna kaikkea kaupallista yhteistyötä esiin. Mitähän mä voisin saada sieltä sitten? Laskimia ja maalin taulukokirjaa varmaan. Joo, siinä on tuo kulmakerroin esillä, puoli x tuolta. Eli nyt käytetään sitä kohtisuoruusehto. Sitten tuo puolonen tuossa kertaa sitten se toistaiseksi tuntemattoman suora. Voi käyttää x
tai no en tiedä, kannattaako sitä X, kun se oli just tuossa suoraan yhtälössä, mutta on tuntemattoman suoran kulmakerran kertaa tuo ykkössuoran kulmakerran, niin sieltä pitäisi tulla miinus ykkönen. Ratkotaan tämä vaikea yhtälö tästä pois. Viime tunnilla porisin siitä, että mitä jos kertoo niin sen, että joku menee siihen murtolukujen jakolaskuun mielellään. Meillä oli silloin joku murtolukun jakaminen ongelmana siinä. Mutta nyt sitten, jos sitä samaa soveltaisiin käänteisesti, että ei tarvitse jakaa puolosella, millä kertomalla pääsisi tuosta murtoluvusta puoli eroon? Luku kertaa käänteislukuus. Mikä on yksi kahdesosan käänteisluku? No ihan fyysisesti murtoluvulle käänteisluku oli sen flippaaminen ympärinsä. Kaksi yhdesosaa, eli kakkonen. Sehän kumoaa tuon puolosen tuolta. Ja miinus kakkonen. Eli jos mä vaikka sivureunassa vähän katson tätä, miten tämä toteutuu, tämä kohtisuorusehto, niin nythän menee just näin, että oho. Joo, ei. Ja vaikka näin, että nyt puoli kertaa miinus kakkonen, niin sehän on miinus kakkonen ammutaan tuonne yläkertaan miinus kaksi kahdesosaa. Ja se on miinus ykkönen, eli tämä oli vain tarkistus käytännössä. Ei olisi tarvinnut tehdä, mutta halusin vain tarkistaa, että kun se kohtisuorusehto kerran on, että kulmakertoimen kertolaskusta pitää tulla miinus ykkönen, niin tässähän kävi juuri niin. Eli nyt tiedetään sitä suorasta, jonka yhtälöä me haetaan. Määritä pisteen kautta kulkeva suora yhtälö. Se on normaali tolle suoralle, niin silloin sen kulmakerro on miinus kakkonen. Tietään kulmakerroin ja tietään joku piste, minkä kautta se kulkee. Tämä oli nyt se, mikä viime tunnilla oli jotenkin traaginen se eka tehtävä, minkä mä annoin. Ja osa ryhtyi sitten siihen ja myllytti sitä koko tunnista tehtävää. Tämä pitäisi olla tyypit, sori kun sanoin ja olen nyt vähän ilikää teille, mutta tämä pitäisi olla tässä vaiheessa ihan peruskauraa, että kun se suora yhtälö rakennetaan aina tällä kaavalla, jos minä tiedän jonkun tunnetun pisteen siltä suoralta, niin sen koordinaatit x0, y0, kulmakerroin x minus x0. Tällä rakennetaan kulmakertoimen tiedän. Just äsken ratkaisin, että se on se miinus kakkonen ja sitten se viime tunnilla siinä ekassa tehtävässä teillä oli ylitarjontaakin niistä pisteistä. Te tiesitte kaksi pistettä sieltä suoralta, sitten saatte valita. Nyt me tiedetään tehtävää annosta, että se joku kiintopiste tällä suoralla on. Sen pitää kulkea miinus kaksi kuusi kautta. Näitä kannattaa sitten, jos tämä on tosiaan hankalaa vielä tämä kaavan käyttö, niin sitten kirjaa vaikka itselle ylös sivureunaan, vaikka tekee apuviivaa sen sivureunaan, että mitä sä tiedät tästä, mitä elementtejä sä tiedät. Mitä et tiedä, niin ne pitää sitten selvittää jostakin. Miettiä, että miten mä enää saan selväksi. Tämä y tässä ja tuo x tuolla, ne on niitä suora yhtälöön aina kuuluvia elementtejä. Suora y on yhtä kuin jotakin x on sun. No niin, nyt vaan sijoitellaan tonne. Y miinus tunnettu y-koordinaatti näyttäisi olevan kutonen. On yhtä kuin kulmakerro on miinus kakkonen ja sitten sulut auki x miinus tunnettu x-koordinaatti on miinus kakkonen. Ja sitten vaan sievennellään. Jätetään tuo y, kun halutaan suora yhtälö tehtävän laatia. Ei ollut maininnut määritä pisteen kautta kulkeva suora yhtälö. Ei ollut määritellyt, missä muodossa se haluaa sen. Niin mä nyt ainakin itselle on luontaisinta tehdä tämä ratkaistun muoto siitä. Hei vaan tuon miinus kutosen toiselle puolelle. Miinus 2x, sulut auki. Tuosta tulee plussa, miinus 2 kertaa plus 2, eli miinus 4. Sitten sieltä tulee vielä plus kutonen.
ja sievennän vielä viimeisen kerran tota. Miksi on noin? Katsotaan vielä lopuksi GeoGebralla, että sillä tämä taas menettää ihan merkityksessä tämä laskemisen opettelu, jos käytetään vaan GeoGebraa. Onneksi ei käytetä, onneksi meillä on se A-osio siellä kokkeessa ja YO-kokkeessa pystytään kysyä tämmöisiä tehtäviä siinä laku-osiossa. Eli GeoGebralla tämä sama mylly. No, miksi se ei älyy nyt sitä? Piste, tarjotetaan vaikka se ekana. Sitten me tiedetään tämä suora 3x miinus 6y plus 7. Niin muistaakseni GeoGebrassa on ihan normaali työkalu. Tai siis työkalu, joka piirtää normaalin. Missä se oikein menee tämä suoraan? Ja mitta. Niin, tietenkin ei se noin sitä, kun se pitää muistaa, se on yhtä kuin nolla. Sori, kirjoittelin ihan väärin sen. Eli pitää muistaa kirjoittaa nämä yleiset muodot just tälle, että x, y, vakiotermi on yhtä kuin nolla. Paino enteriä vähän ja siellähän se on. No niin, onpa muuten oudosti piirtänyt. Koska sen vähän. Paksummallakin. Saa oikein mitään selvää tuosta. No niin. Tuossa on se alkuperäinen suora, just se kulmakerroin, mikä se levitettiin, että se on se puolonen. Ja sille pitää piirtää normaali ton pisteen kautta. Niin täältä tangenttityökalu, tuossa itse asiassa näkyykin jo tuo normaali työkalu. Mulla on enkkuversio päällä, oottakaapa. Sori. Elikkä siinä lukkeekin selvästi suomeksi, että normaali työkalu. Tää on nykyään parasta tää, se neuvoo. Valitse eka piste ja sitten suora, jota vasten kohti suora piirretä. Eli ensin piste, sitten suora. Ja sitten se antaa teille tuossa tuon suoran yhtälön. Se antaa nyt tuossa jännässä GeoGebran muodossa, mutta täältä saa esimerkiksi tuon suoran yhtälön tuohon muotoon, mitä mekin ratkottiin. Joo, oikeinhan se meni.